Tällä kertaa Sexpo vinkkaa -ohjelmassa puhutaan kenties yleisimmistä syistä hakeutua jonkinlaisen seksuaalineuvonnan tai terapian pariin tai ylipäätään asia, mikä vaivaannuttaa monia pariskuntia ja moniskuntia tietysti, on halujen eriparisuus. Mitä kaikkea halujen eriparisuus voi tarkoittaa senkin lisäksi vaan, että toinen haluaa juuri nyt seksiä ja toinen ei halua? Joo, no tuo toinen haluaa seksiä ja toinen ei halua seksiä, niin juu, se on se yksi osa. Sitten on ihan, puhutaan määristä. Ihmiset saattavat tulla, että toinen haluaa paljon enemmän ja toinen paljon vähemmän. Sitten se voi olla sellaista, että halutaan täysin eri asioita seksissä. On erilaiset tarpeet, millä tavalla, mikä seksissä on merkityksellistä, mikä siitä tekee hyvää. Pohditaan näitä asioita. Tai sitten voi olla, että toisen on vaikea ylipäätään puhua seksistä tai että koko keskustelu seksistä on hankalaa ja sillä tavalla niin kun koetaan, että ne ei pääse toteutumaan ne omat toiveet ja odotukset seksin suhteen. Mikä on sitten keinoja, millä tällaista lukkoa voi avata, koska puhutaan kuitenkin hyvin fundamentaalisella tasolla ihmisten perustarpeista ja jopa saattaa olla niin kuin identiteetin kysymyksistä. Joo. Siitä lähdetään ihan sille askel kerrallaan purkamaan, että vähän niin kuin katsotaan, että millainen se tilanne on aiemmin siinä suhteessa ollut, että onko se aina ollut tämä, että onko siinä suhteessa alkujaankaan ollut seksitarpeet kohdanneet missään vaiheessa, eli lähdetään vaan kartoittamaan sen suhteen historiaa hieman ja sitä, että onko jossakin vaiheessa tapahtunut jotain, missä niin kuin toiselle esimerkiksi on syntynyt haluttomuutta. Siihen haluttomuuteen voi olla hyvin moninaisia eri syitä. Lähdetään kartoittamaan tätä ja sitten ihan vaan usein se on sen toteamista, että me olemme kaksi eri yksilöä tai jos on monisuhde, niin useampi eri yksilö, joilla on yksinkertaisesti erilaisia tarpeita. Ja sitten se on vaan sitä, että miten niiden kanssa tullaan toimeen. Eli se ei välttämättä ole parisuhteen tai monisuhteen loppu? Ei suinkaan. Seksi on iso osa parisuhdetta, mutta se ei ole se ainoa. Ei. Eikä tärkeinkään välttämättä. Ei. On ihmisiä, jotka on täysin tyytyväisiä siihen, että seksiä on harvakseltaan ja suhde toimii muuten mainiosti. Eikä ole mitään, aina on jotain ongelmia. Sen haluan sanoa, että ei ole myöskään sellaista suhdetta, missä kaikki olisi aina täydellistä. Ei todellakaan. Aina on jotain. Et joillakin se sit korostuu siinä seksin alueella ja sit se voi mennä vähän sen parisuhteen vaiheiden mukaankin tavallaan minkälaiset haasteet korostuu eri tilanteissa. Ja sitten tämä seksiin liittyvät eroavaisuudet tietysti koskettaa meitä tosi syvällisellä tasolla, koska seksuaalisuus on niin. Mä ajattelen, että se on sitä meidän syvintä olemusta. No mitkä on sellaisia keinoja, millä voidaan lähteä? Jos otetaan esimerkkinä sellainen, että on, puhutaan nyt pariskunnista, koska se helpottaa keskustelua, mutta samat asiat pätee varmasti myös monisuhteisiin, eikä missään tapauksessa monisuhteita niin kuin katsota vähemmillä suhdemuotoina. Mutta jos on vaikka, että on täysin eroavaiset ne, mistä on kiinnostunut, jos toinen vaikka on kovin kiinnostunut kinkystä tai BDSM:stä ja toinen taas on silleen, että tämä ei ole yhtään innostavaa ja sitten taas toinen kokee, että no hänen tarpeensa ei tule tyydytetyksi. Miten tätä, onko keinoja, millä tätä lähdetään purkamaan? Kyllä. Sanoisin, että tuossa vähän sama kuin monilla muillakin elämän osa-alueilla, että se helpottaa, jos ihmisellä on kykyä joustaa ja tehdä kompromisseja. Mä en tietenkään kannusta semmoiseen, että mitään semmoista pitäisi tehdä, mikä tuntuu itsestä täysin niin kuin vastenmieliseltä tai täysin niin kuin ei itselle sopivalta, mutta että ihan samalla tavalla seksissäkin mun mielestä niin kuin siitä on hyötyä, jos kumppaninkin pystyy tulla hieman vastaan. Eli se, jolla esimerkiksi on voimakas mieltymys jonkinlaiseen tietynlaiseen seksiin, niin
hän voi sitten joustaa siinä, että okei, sen ei aina tarvitse olla juuri sellaista, mitä hän haluaa. Ja sitten taas tämä toinen osapuoli, jolla ei ole minkäänlaista kiinnostusta vaikka kinkyseksiin, niin on valmis kuitenkin jotakin kokeilemaan. Mm-hmm. Tämä olisi yksi niin kuin, tämmöinen sovitteleva lähestymistapa. Jotkut ratkaisee sen tilanteen sillä tavalla, että on ok toteuttaa seksuaalisuutta myös sen suhteen ulkopuolella sovitusti. Se toimii joillekin tosi hyvin. Tai jollekin sitten, että et se oma sooloseksi riittää siihen tyydyttämään sitä puolta siitä omasta seksuaalisuudesta ja niistä tarpeista. Et siihen on monenlaisia ratkaisuja, kyllä. Ja näihin varmaan liittyy myöskin paljon häpeää. Ja se voi olla hyvinkin syvällä se jumi, mikä on, niin varmaan voidaan todella tässäkin, että näiden asioiden miettiminen ja näiden asioiden prosessointi on sallittua, ellei jopa käytetä tätä vaarallista sanaa, normaalia. Joo, on. On, ja mainitsit tuon häpeän, niin kyllä se on aika monelle meistä iskostettu, että seksuaalisuus on jollain tavalla häpeällinen asia, tai ne omat tarpeet ylipäätään. Eli siitäkin on hyvä olla tietoinen siitä omasta häpeästä, kyllä. Ja se ei ole vaarallista, se on universaali tunne, mistä on vaan hyvä olla tietoinen. Mitenkäs toinen klassikko skenaario, toisella on paljon suuremmat tarpeet ja halut kuin toisella? Haluaa paljon enemmän, paljon pidempää seksiä vaikkapa. Ei välttämättä edes puhuta kerroista, vaan puhutaan niin kuin yksittäisistä. Mutta toisella on selkeästi suurempi tarve kuin toisella. Niin. Miten tätä lähestytään? Joo. No yleensä mä lähden sillä tavalla vähän purkamaan sitä, että mikä merkitys sillä seksillä on. Ja onko jotain muita tapoja, millä tavalla voi saada sitä tyydytystä. Tai sitä, niin kuin, jos esimerkiksi kyse on, että haluaa tuntea itsensä hyväksytyksi. Tai haluaa tuntea itsensä halutuksi tai rakastetuksi. Haluaa kokea läheisyyttä. Nämä on näitä aika yleisiä monilla. Niin sitten lähdetään miettimään, että onko jotain muita tapoja tämän seksin ohella, missä voi saada näitä kokemuksia itsestään ja siinä suhteessa. Se on esimerkiksi yksi tämmöinen ratkaisukeino. Mutta mitään semmoisia niin kuin valmiita ratkaisuja ei ole antaa, koska nämä on aina hyvin yksilöllisiä tilanteita ja se ihmisen oma niin kuin henkilöhistoria vaikuttaa, aiemmat kokemukset ja se suhteen dynamiikka. Ne on niin kuin hyvin hienovaraisia asioita ja hyvin semmoisia monikerroksillisia asioita, että ne ei ole semmoisia, että mitään patenttiratkaisua ei ole yleensä antaa näihin. No otetaan vielä yksi skenaario, joka on myös erittäin yleinen ja monelle varmaan myös on omakohtainen, niin on tilannekohtaisesti ihan halun määrä vaihtelee. Ja jos löytää itsensä tilanteesta, että haluaa haluta, mutta ei kuitenkaan halua. Tavallaan, että tuntee, että oma kroppa tai oma pää ei anna toteuttaa omaa seksuaalisuuttaan sillä tavalla kuin itse haluaisi. Joo. Sitä voi lähteä tutkimaan, että mistä siinä voisi olla kyse, että yleensä siihen liittyy jonkinlainen ristiriita siihen omaan seksuaalisuuteen ehkä tai siihen omaan haluun tai oman halun ilmaisemiseen, että miten löytää ne sanat miten ilmaista sitä omaa halua esimerkiksi. Ja tämä on sitten taas täysin eri asia, jos ei edes halua haluta. Ihminen voi määritellä itsensä esimerkiksi aseksuaaliksi. Ja silloin ei tietenkään mitään tarvetta edes lähteä tutkimaan, jos ihminen itse ei halua. Ja sen takia usein mä ajattelinkin, että kun jos vaikka pari tulee seksuaalineuvontaan, niin se on tärkeää, tai hyvä lähtökohta on se, että molemmat haluaa tutkia sitä asiaa. Mutta sitten joskus voi olla sillä, että toinen ei oikeastaan haluaisi tai ole valmis niin kun työskentelemään asian kanssa tai tutkimaan sitä, niin silloin sitä on paljon hankalampi lähteä tutkimaan. Et se aina edellyttää sen, että ihmisellä itsellään on se halu ja toive jonkinlaiseen ehkä muutokseen. Mutta sekin varmaan on ihan ok, että joskus ei halua.
No joo, sitä todellakin on ok ja mun mielestä tärkeä muistuttaa, että seksiä ei ole mikään pakko haluta tai harrastaa missään tilanteessa. Kenelläkään ei ole siihen velvollisuutta. Se on täysin normaalia olla myös haluamatta seksiä. Normaalia! Kyllä, kyllä. Ja sitten tässä kohtaa ehkä voisi nostaa esiin tämmöiset eri elämänvaiheet, missä on hyvin tyypillistä, että ne seksihalut vähenee. Esimerkiksi erilaiset muutokset, lapsen syntymä, raskaus, sairaudet, stressi, uupumus, läheisen kuolema, erilaiset kriisit, työpaikan menetys, hyvin monet tämmöiset elämän kriisit tai semmoiset muutosvaiheet tai sairaudet voi vaikuttaa seksuaaliseen haluun. Ja silloin sitten ymmärrettävästi voi tulla suhteessa hankaluuksia tai ristiriitoja, jos toiselle ei ole sitä samaa kokemusta vaikkapa.